Eurosetelit muuttuu ja säkin voit vaikuttaa siihen. Euroopan keskuspankki etsii nyt uutta ulkoasua euroseteleille. Okei, nyt kokeillaan suunnitella oma design euron seteliin. Nämä nykyiset setelit on jotenkin ihan tosi boring. Niissä on aina just joku poliittinen hahmo tai rakennus. Ja tiesitkö, että nämä nykyiset rakennukset on vähän keksittyjä, eli ne ei ole mitään oikeita. Niinpä mä ajattelin, että koska maapallo on jaettu pituuspiireihin, otetaan täältä joka pituuspiiriltä joku random pieni kylä, mistä sitten tehdään tää design. Esimerkiksi pituuspiirillä 5 osuva paikka 5 seteliin, pituuspiirillä 10 10 seteliin ja so on. Sitten mä ajattelin, että mitkä asiat on semmosia, mitä kaikki eurooppalaiset on tehnyt joskus, mitkä yhdistää ihmisiä. Ne ei ehkä ole nämä poliittiset päättäjät tai hahmot, vaan ne on leikit ja pelit. Esim. Tässä 5 setelissä paikaksi osuu täältä Ranskasta kylä, jossa paikallinen tämmönen suosittu leikki on vähän niinku hipan ja tämmösen lattian laavaa leikin yhdistelmä. Ja sit mä ajattelin, miten mä voisin ilmentää tätä leikkiä ja näitä korkeita paikkoja jotenkin tuossa designissa. Sitten vielä jokaisen setelin lisäsin tänne alas piirroksen Google Maps kuvan perusteella tästä kylästä. 10 seteliin 1500 ihmisen kylä, tämmönen alppikylä Dalas täältä Itävallasta. Siellä suosittu leikki tai peli Kummitvist Kummihop, jossa hypitään tämmöstä kumminarua 2 muun kanssa tai jotain. Sitten 20 euron seteliin pakko vetää vähän kotiin päin Suomeen. Kilpisjärvi osuu just leveyspiirille 20. Leikkinä ihan klassikko kirkonrotta. 1 laskee ja muut juoksee tuolla. OG:t muistaa. En tiedä onko tää ihan paras. Tää on ainakin uniikki. Mä ajattelin, että 100 seteliä vie jotain uniikimpaa. Eli jotain esimerkiksi tällaista. Kerro sun mielipide näistä designeista. Kerro millaisen idean sä tekisit. Ja jos haluat väärentää rahaa, niin laita viesti.